Onko tää niinku joku lastenpeli vai jotain? Mä kuvittelen. Hei, tämä on kuule erittäin aikuisviihde. Terve, se on paikallinen sankari. Tänään pelata Harry Potteria. Voi perse. Mutta mä en pelaa. Hihdoin. Menikö tunteisiin? No se ei ehkä näkynyt tässä, mutta yritin tuota niinku semmonen 6 kertaa. Ja sit mä vasta tajuan, että hei, tähän voidaan nauttaa. Ai ai ai. Ei sillä, että syötäis iltapalaa samalla, mutta... Mistä huomaa, että on nälkäinen? No pienet putket näyttää ihan makaroonia. Ja parasta, se juoksee paikkoihin odottamatta Harrya. Hmm. Se on vaan silleen, kyllä sinä sinne löydät. Vai? Sä oot silleen, mitä? Mutta eihän ne periaatteessa taikoa koulun ulkopuolella. Mm-hmm. Siis niinku logiikka. Hei, emme saa taikoa alle 18-vuotiaana koulun ulkopuolella. Hei Harry, kastaappas tämmönen. Se Bendos on, moi, tiedä miksi oot hongelmis joka viton vuosi. Olisikohan siitä, että sulla on puolivammainen paras ystävä. Onko tää niinku joku lastenpeli vai jotain? Mä kuvittelen. Hei, tämä on kuule erittäin aikuisviihde. I'm so sad. Nobody loves me. Ole hiljaa. Tänne tehdään niinku sellaiset rinnat. Siinä koodailla mennyt joku vähän vittu. Anna Rodin olla ladyboy, jos haluaa olla ladyboy. Just do it, woman! You can do it, Harry. Kato viim. Jaha, mikäs nyt tulee? Karkotaseet. Jaha, sähän voitit. Juu. Suoraan kahdessa erässä. Just silleen, I don't give a fuck. No mitä? Avakadabra. Ei kyllä niinku hygieniasta mitään hajoakaan, kun täällä napsii vaan jotain randomeita karkkeja jostain nurmikolta. Silleen, jaa! Ja, nää on hyviä. Nää on hyviä. Sitten osa niistä maistuu paskalta. Ja sitten ne on vaan silleen, no näitä, kato, joka maun rakkeita. Joo, joka maun rakkeita. Silleen, yeah right. Mitä on se pieniä pillereitä, missä on hymynaamoja? Ihan siltä. Oi, toi vesianimaatio oli niin kaunista. Siis tosi hieno. Parasta mitä on. Oot syö sussessas! Ullatus! Hyvi sieltä yllätyspesiä. Mitä siis kohtaa se... Mä en näe sieltä. No joo. Aika hyvä tiputus. Ei huono, mä olin ihan varma, että se lentää sen Harryn päälle. Pitikö sun käydä tuolla? Ei kiitos. Kato eläinrääkkäystä. Ei ne oo eläimiä, ne on taikaolenteja. Nörttilasit päähän ja menoksi. Oletko Kimmo sitä mieltä, että taikaotuksia saa kiduttaa? En mä niin sanonut. Piece of cake! Kiitos! Hyvin meni, Harry. Jaha. Oh god. Mulla on mitään muistikuvaa tämmöisestä. Että tämmönen olisi ikinä ollut. Mä olin ihan, että mihinkä tossa suunnassa pitää mennä. Susta tulis hyvä. Hyvä, mikä tää nyt driftaa ja kun mennään ihan reunaan. Ei saatana. Tulipalloja. Kyllä niinku velhoministeriö on ihan hirveen hyvä idea sinne laittaa, että tulipalloja. Mut eikö sä mene justiinsa takaansa? Joo, hormi juttu. Hormiverkostossa. Juu. Ja buff, ulos. Looks like we've lost the train. Let's check out that tunnel. Tosi hyvä idea, Ron. Ei sille, että sä vois lentää sen tunnelin yli ja katsoa, niin... Looks like we've found the train, Ron. Sä asut junaan kohta. Niin, osun.
Tiedän kyllä, kohta rymisee. Asumasta niihin seiniin. Ah, toi seuraa. Well, that's fuck. No ole Ruriin! Saas mitään, ettei vaan huuta. I know. You had a one job, Harry. Follow the fucking train. Nope. Harry, mitä helvettiä? Wow! Harry Potter! It's real! I'm coming! I'm in mitä oikein ostaa? Everyone told me it, and you really do have that lightning scar on your forehead. It's Britain! Mikään ei ole muuttunut lapsenakään kauhean raivon näpyty. Sille, ole nyt hiljaa, mulla on missioni kesken. Ei tarvitse tulla lässyttään. Jaha! Se mottas. Just. Minä otan sen karkin, jos minä haluan. Must dance on the table! Onpa erottisia ääni. Joo, teetpä pornoelokuva näistä äänistä. Miksi molemmat me ruvettiin ähkimään? Kerro mulle. Koska porno mainittu. Mulla ei varmaan ole mitään elämää lähiaikaa, vaan pelaan tätä. Et pelaa. Pelaan. Etpä. Harmi sinulle, mutta minäpä pelaan. Look, there's your car's office. I'm surprised he can get his big head through the door. Mut hei, enemmän kuin me mennään jatkaan tätä jaksoa Minnin kanssa, niin kiitos kun katsoitte, tykätkää ja tykkäsitte, jos ette tykännyt, se on voi voi. Me nähdään tulevaisuudessa. Koska saa pelata lisää. Kohta kerran tekee sakkaa ensin.